Alt, tervetuloa. Kiitos, kiitos. Mitäs kuuluu? Ihan hyvä, äänisovimusti painoksissa muutaman tunnin treenien jälkeen. Tässä on tämmönen pieni odottava jännitys kohtaan kaikkia keikkoja ja kaikkia kivaa. No, tätä on, sä sanoit kivaa heti. Eikö ole haikee, tai aika haikealla tittelillä mennään nyt? On se totta kai siis haikee, nostalginen, mikä se nyt sitten onkaan. Kuitenkin kun muistelee siitä, kun Jörg tuli bändiä, hänen eka keikkansa tämän bändin kanssa oli muistaakseni Oulussa silloin. Mikähän vuosi se oli? No se oli kuitenkin Episode-levy oli tullut ulos. Olisiko 96, 97, kun silloin. Pari sukupolvea sitten. No on sitä aikaa, että onhan tässä oltu samassa kokoonpanossa aika pitkään. Totta kai haikeutta ilmassa, mutta sitten se, että niin kuin, kyllä me ei me sinne mitenkään vetistelemään mennä. Me mennään soittaa rockia ilolla. Aivan. Mitä Jörgille kuuluu? Oikein hyvä, että niin ottaa huomioon, että kaverit vajaa vuosi sitten leikattiin syöpä, tai itse asiassa aika lähelle vuosi sitten, niin kyllä se on siitä parantunut hyvin. Et tietysti siinä on se, että kun on kilpirauhassyöpä leikattu, niin sitten joutuu vetämään niitä hormonialukoikäisiä, että se ei enää tuotu sitäkään mitään. No, mutta mahtavaa kuulla, että kyllä kunnassa ollaan. Missä on ensimmäinen keikko? Se on nyt sitten tämän viikon perjantaina Mikkelissä Mikaelimissa paikassa, ja sitten onkin lauantaina pakkahuone ja siitä eteenpäin. Okei. Me jossain vaiheessa tänään tsiikataan, että jos mä saan puhelimet toimimaan ja katsotaan, että josko kuulija saa soitettua, niin laitatko nimen listaa, jos me keksitään joku syy, miksi? Jos tulee tarpeeksi hyvä syy, niin kyllä minä laitan. Hyvä. Kuinka keikkaa ja niinku kuinka pitkään vedetään farewellina? Mennäänkö niinku Kissinä, että joku 12 vuotta farewellia ja sitten reunion on 9 vuotta vai? Se voisi olla vähän vaikea, kun miettii kuitenkin, että tässäkin bändissä on niinku bändiperäistä 82 sen jälkeen vaihtunut miehistä niin monesti tätä. Että oikein, mikä se olisi sitten se semmonen se comeback kokoonpano, että Jörgin kanssa nyt tehdään sillä lailla, että meillä on Suomessa 5 keikkaa ennen julkaisuusfestivaali Saksassa. Sitten meillä on tämmöinen mielenkiintoinen tämä 70,000 Tons of Metal Risteily Karibialla, jossa on muitakin suomalaisia bändiä tammikuun lopussa. Ja sitten Mexico Cityssä tällä hetkellä viimeinen keikka tammikuun lopussa. Mutta tammikuun loppuun siihen se kuitenkin sitten päättyy, että onko se Mexico se ihan viimeinen vai tuleeko se vielä joku kylkeen, niin se on vielä vähän auki. Onko Meksikossa, puhutaanko niin kuin tuhansia ihmisen venuesta tai vai? Mitähän se on, 2,5, joku semmonen. Se on hauska paikka, semmonen vanha, se on Sirkko Volar, sellainen nouseva katsoma. Joo. Voin kuulijoille kertoa myös, että olen muutamankin Stratovarius-paidan nähnyt Meksikossa, eli varmasti mahtava meininki. No joo, siellähän tämä bootleg- ja piraattitoiminta hakee voimissa, että ei siellä bändi omia paitoja, mutta siis kuitenkin joku. Mutta mihin ei se haittaa, kyllähän se on tietysti kiva, kun näkee oman bändipaita, vaikka joku muu niistä viekin hillot. Niinpä. No kun meinasin sanoa, että ainoa mistä ei voi piraatit viedä hilloja, niin on se, että bändi itse tulee paikalle, että vetää keikan, mutta jopa sekin on piratisoitu, koska niitä on aika monta niitä cover-kokoonpanoja, niin kuin teilläkin nähty tuolla varmaan niin kuin Venäjästä Meksikoon, niin kuin varmaan 100 jätkää vetää siellä stratokeikkaa. On niitä. Ollaan me oltu kerran oltiin Milanossa soittaa yhden Italian NS-virallisen Stratovarius cover-bändin kanssa. Oltiin sitten siinä muutama biisi vetää heidän kanssa. Että okay. Ei ole isomaa keikkaa, se oli vaan fanklubin tapa menee. Joo, ja lennettiin sinne. Pari biisiä vettiin niitä, kun se oli hauska. Okei. Okay. Mulla on pakko puhua omista kokemuksista sen verran. Mulla oli yksi Halloween-bileet Moskovassa, missä mä olin DJ:nä. Ja mun lämpärinä, siis DJ-settini lämpärinä, esiintyi Moskovan 69, joka oli ihan helvetin hyvä bändi, mutta laulajalla oli semmonen samanlainen tukka kuin Juisella oli aikoinaan, niin se häiritsi. Okay. Mikä on raskain paikka vetää keikkaa, jos puhutaan niinku noi mestat nimittäin ei oo aina niin helppo, ei mene niinku Strömsössä kaikki lennot ja sähköt ja tekniikat ja muut. No onks ollut jotain niinku, tuli vaan mieleen tässä, kun on koettanut itse saada tänään kiinni Aleksi Laihoa Jakartasta, joka tuntuu olevan aika mahdotonta ja on kuulemma aika raskas paikka kävästä. Mikä on sun, kerro joku mesta, missä ei lähe? No siis, joka paikassa lähtee, mutta että kuinka hyvin, niin ehkä raskaampi laulajalle on varmaan nuo korkeat paikat, eli Mexico City, se on, mitä se on, 2200 metriä, en ole tarkkaan näistä metreistä, mutta sit muistaakseni toi, oliks Vito nyt, oliks se Ecuadorissa vai missä se on, että on sen verran väsynyt. Mut se oli mun mielestä, eli vasta 3300 metriä, eli happea jo hirveästi. Muistan, että ensimmäiset pari biisiä siinä, mies yritti niinku
juoksennella ihan normaaliin tahtiin, yhtäkkiä sit se happi vaan loppui. Aivan, se oli ihan mahdotonta. Saitko lisää happea? Kyllä siellä on pakko olla tommosella keikalla, että yleensä mä sitä käytän, mutta se oli ihan johdon. Mä muistan kokeneeni tämän. Tarja Turusen kanssa soitimme tuolla samoilla seutuvilla ja hänellä oli molemmilla puolin lavaa lisähappea. Tarja urheasti kävi hotellissa vielä fitnesshuoneessa gymillä, mutta tuli kyllä takaisin 5 minuutin päästä, ettei lähtenyt stepperin toistaan, mutta tiedän tunteen kyllä. Puhutaan hardcore-paikoista ja lisää Stratovariuksen kulmisista, mutta mä antaisin sulle paikan laittaa joku biisi Stratoa soimaan nyt. No mennään vähän tuonne takaisin vuosia joitakin taaksepäin ja vähän nopeamman rytmimusiikin ja korkeata laulamisen pariin, eli tämmönen biisi kuin Father Time. Minkä takia? Ihan sen takia, kun se on niin kauhean nopea, että se pitäisi kestää pitkään, mutta kyllä se näköjään kestää sitten, kun mä näytän minuutin, että näkyy olevan melkein 5 minuuttia. Sori vaan kuuntelijat, yritin valita lyhyen biisin, mutta epäonnistuin. Tänään Timo Kotipea on Stratovariuksen Siltavuorossa vieraana ja jatketaan Timo kanssa ihan just. Radio Rockin Iltavuoro ja Jussi 68. Eiku 9. Thank you.
kovea, kovaa, nopea rytmimusiikkia. Vittu, että en kyllä pysyisi perässä tuossa. Onko ääni mennyt koska viimeksi? No itse asiassa viime kuulla, just tänä joulua oli rundin vika keikat tuolla jossain entisessä Itä-Euroopassa. En nyt muista sainko Puolasta vai Tsekeistä, mutta jostain sieltä, niin sai semmosen ruokamyrkytyksen, eli tuli kampylobakteri. Joo. Niin sit joulu meni kyllä niinku sängyssä ja oikeastaan vessassakin enemmän, että siinä meni monta päivää. Ja silloin lähti ääni totaalisesti. Mulla lähti niinku yli oktaavia äänestä. Ja sit me uutena vuotta peru yhden keikan ja sitten ekat kaksi keikkaa seuraavan Euroopan pätkän. Niin tammikuussa joutui peruun ja siinä meni monta kuukautta, että nyt vasta niinku lähempänä kesää se rupesi tulemaan takaisin. Ja se on ollut aika siis tosi vaikeaa olla lavalla, kun ei pystynyt vetämään yhtään. Se lähti täysin, se varmaan kuivatti kaikki nesteet, lähti kropasta niin ja kaikki. Että aivan. Se oli hurjaa. Silloin lähti kyllä. Mulla on kerran ollut ruokamyrkytys tästä niin kuin tällä vuosituhannella. Ja totta kai edellinen ilta, kun rundi auton Madridissa söi jonkun helvetin falafelin. Ja sitten se helpottaa, kun näkee, että nyt on vessan asiaa ja joka päästä tulee ja vettä ja tietää, että enää 5 viikkoa keikkoja joka päivä. Et, niin, ai. Se on rankkaa. Hyvä, että oot kuosissa. Mä oon kysynyt kaikilta vierailta mun lähetyksessä. Ootko kuullut Metallica Lou Reed-levyä? En oo koko levyä kuullut. Mä kuulin siitä kerran, tossa ajeltiin Lintasian ikäsi jollekin duo-keikalle ja siitä on koska kuukausi jotain. Kuunneltiin radiota ja juuri muistaakseni tätä teidän kanavaa, niin sit tuli pätkä, laitoin niinku kesken biisiä päälle ja sitten me oltiin hyvin hiljaa sen biisin jälkeen ja en mä vieläkään oikein, mä en oo kuullut kun se yhden pätkän. Aivan. Sekin tavallaan niin lähtemättömän vaikutuksen, että en kyllä välttämättä pysty. Ei oo uskallusta lähteä kuuntelemaan koko levyä, sanotaanko ne näin. Mä oon päätynyt tällä viikolla, mä sanoinkin Marko Annalan kanssa puin tätä, mutta musta tuntuu, että se on nerokas veto bändiltä, koska ne on ainakin puhuttu ihan helvetin tapetilla. Ja se, että voiko sitä levyä kuunnella, niin eihän sitä jumalauta pysty kuuntelemaan loppuun saakka. Ja se ei mahu yhdelle levylle, kun se on kahdelle tupla CD, kun on niin kuin 19-minuuttisia biisejä. Okay. Ja eihän on niin kuin musaa. Ja jos Nightwish putoako? No toi uusi biisi kuulosti aika hauskalta. Se oli vähän semmoista niinku poppi- ja metallivaikutteita sekaisin, että tuli niinku, onkohan Tuomas kuunnellut jotain musikaaleja viime aikana vähän enemmän. Helvetin hieno teos, että Halopainenhan on superlahjakas jätkä tekee tätä musaa, että kyllähän se jäi mieleen. On kyllä, ja voi olla, että listasijat on aika ennalta arvottavissa tässä tapauksessa. Todellakin. Nightwishin levy tulee kauppoihin. Mitäs te teette nettikeikan? Mitä helvettiä tarkoittaa nettikeikka? Live-nettikeikka? Joo, siis se on niin kuin nyt sunnuntaina, niin semmoisen osoitteessa kuin jenkatehdas.fi, niin sieltä tämä firma otti yhteyttä, ja siellä on muutamat muutkin suomalaiset bändit. Musta olisiko Mokoma itse asiassa menossa sinne kannessa, ja olisiko Negative ollut, jotain muitakin ollut siellä. Ja meidän saksalainen managementti ja myös Jörkki ajatteli, että se olisi niinku mahdollisuus niille faneille, jotka ei asu Suomessa eikä pääse Suomen keikalle, tai sitten meksikolaisen tai tälle paatille. Niin pystyisi porukka katsoa vielä viimeisen kerran, kun me soitetaan Jörkin kanssa. Ja, se on semmoinen, että sinne pystyy ostaa niinku lipun, että pystyy niinku striimaan sen sulle omalle koneelle. Sitten jotenkin sinne pystyy jotenkin chattaan myös bändin kanssa. Aivan. Et meillähän on tietysti aika vaikea tavallaan, kun ei siellä ole studioyleisöä. Se on tosi nihkeetä. Siis sillä lailla. Missä se on? Onko se siis joku studio? Se on ilmeisesti Akun tehtaan studiolle. Aha. Siis Tampereella se tehdään sen. Me ollaan Tampereella lauantaina omalla keikalla, sitten sunnuntaina jäädään vielä sinne. Joo. Soittaa tänne nettikeikka. Se on semmonen kokeilu. Se on varmaan tulevaisuuden hommaa vielä, että mihin se sitten kehittyy. Niinpä. Mutta se on sillä ihan hauska. En mä tiedä, missä kunnossa me ollaan lauantai-illan jälkeen. Ei. Eiköhän siellä ihan leppoisa. Se on tietysti vähän itselleen soittamisenhan se menee. Varsinkin, kun siellä ei ole kamerat ja sitten bändi. Aivan. Mut toi kuulostaa nyt kun puhuttiin noista rankoista messoista rundata, niin tulevaisuus tarkoittaa, että alkaa tekee rundit omasta himasta, niin ei niinku paskempi. Mikä siinä? Omasta studiosta tulee. Joka maahankaan vaikka tuo oma keikka. Hello Bogota, pistää rahat tilille, niin vielä vähän laulee luikkausat tässä. on tässä, meillä on Etelä-Amerikan rundi, että kauan se kestää tässä joka lauantai-ilta. Aivan. Ihmetellään vähän vielä teidän
keikkoja, tota, kun me tässä koetaan räplätä meidän puhelimia, katsotaan mitä, mihin me päädytään. Kuunnellaanko nyt Evanescence, what you want? Radio Rockin iltavuoro.